Naiset Gerbestä. Me tutustuimme jo. Olen Svetlana. Tällä hetkellä olen menossa polkupyöräilemään. Haluaisin kertoa, miksi polkupyöräileminen on hauska ja kiva. Mutta aluksi haluan kertoa itsestäni ja perheestäni. Tulen Suomeen Venäjältä. Tietenkin olen venäläinen ja äidinkieli on venäjä. Venäjällä valmistuin peruskoulutuksesta ja lukiosta Rязanissa. Rязань on kaupunki sijaitsee keskellä Venäjä, 190 kilometriä Moskovalta. Siellä valmistuin lääkeopistosta hammasteknikoksi ja aloitin työskenteleminen hammasasemalla hammasteknikona. Muutoin Suomeen vuonna 2013, koska minun mieheni on suomalainen. Suomi on vaikea minulle, mutta älä anna periksi. Opiskelen Vaasan aikuiskoulutuksen ammatillisen peruskoulutuksen valmentavassa koulussa. Ja meillä on tosi hyvä opettajat. Olen varma, että kesänä, kun kurssi loppuu, puhun suomea kovin hyvin. Rakastan urheilua aina. Nuorena juoksin pitkän matkan, mutta kolarin jälkeen lääkäri kielsi juosta. Olen valinnut pyörän ja sauvakävelyn. Sanon rehellisesti, että minä istuin polkupyörän päälle vain tänä kesänä, koska Lena Mishinka, hei Lena, lahjoitti minun tytölle pyörän. Ja minä ajattelin, miksi ei? Ja kokeilin nyt polkupyörää ja me olimme hyvä ystäviä. Polkupyörä on terveellinen ja hyödyllinen harrastus. Huomio. Polkupyörä on vaarallinen, koska se on ajoneuvo. Siksi pitää tietää ja noudattaa liikennesääntöjä. Polkupyörässä soittokello, valo, etuheastin, sivuheastin, sivuheastin ja takaheastin ja valo. Nyt talvi. Vau. Lunta. Polkupyörässä talvirenkaat. Ja jarru, joka toimii hyvin. Minun vaatteet päälle on liiviheastin, käsiheastin, jalkaheastin. Päässä on kypärä. Kun ajan polkupyörää, yritän pukea vaaleita väriä. Kun minä palaan esimerkiksi iltakurssilta, minä haluaisin, että ihmisen nähnyt minut. Näytin polkupyörää. Hengätän raitissa ilmaa. Minun sydän toimii tosi hyvä. Ja nivelet eivät kipeät.
Tässä olen Kerpy, ystävän luona. Hänen nimensä on Maja. Hei Maja, ja kiitos sinulle avusta. Hän auttoi minua tehdä tämä video. Minulla on aina hyvällä tulella, kun ajan polkupyörällä. Kiitos, että katsotaan ja kuunnellaan minua. Heippa, hyvää päivän jatkoa.